Tänään Miikan kotistudio video lätinöissä Vuosaaren tunnelijuoksu vuodelta 2007. Puhelin muistutti, että 17 vuotta sitten Vuosaaren sataman ja kaupungin pyörillä avattiin semmoinen uusi Vuosaaren tunneli. Sen avaamisen kunniaksi järjestettiin tunnelijuoksu 5 kilometriä. Se oli tosiaan tarkalleen 17 vuotta sitten. Osallistuin siihen ja ajattelin, että sen siitä videon etsin netistä, mitä tietoa löytyy. Juoksufoorumilla oli ennakkospekulointia hinnasta ja chipin käytöstä ja lähtöajankohdasta. Siellä oli sitten tietoa, että rahapalkintoina 700, 300 ja 500, niin kyllähän tämä sitten veti porukkaa, semmoisen 300, ja Suomen kärkijuoksijatkin oli siellä tosiaan viivalla. Minä ja Niemisen Jaakko ja Erik Haas ainakin oltiin niin kaveriporukalla. Oltiin itse asiassa Leskisen Antin häissä edellispäivänä, tuolla Hämeenlinnassa oltu, ja seuraavana päivänä oli juoksu. Juoksijalehden, mitä silloin täyttelin vielä niin treenipäiväkirjan mukaan, niin kilometrit oli, sehän lähti sinne alamäkeen, niin 2.40,4. En tiedä, onko välilyöni ottanut sitten polarin kelloon. Silloin ei vielä GPS:ää ollut, niin ei ole mitään GPS-viivaa olemassa. Mutta alamäkeen 2.40,4, syke 174. Sitten se oli 1,5 kilometriä pitkä, niin käytännössä kilometrilasku. Vähän reilu kilometri, sitten 500 jälkeen on 500 nousua, niin sitten se oli 3.19. Sen on täytynyt olla sitten jo nousua aika paljon. Siinä vaiheessa sitten 3.10. Ja siinä vaiheessa oli jo käännetty sitten 2.5 kilometrin kohdalla takaisin, koska sitten oli taas alamäkeä 2.54 ja sitten 3.22. 178 syke, niin ajaksi sain. Tuota löytyy myös netistä tulokset. Mikäs tää oli? Sitten tuohon tulokset, mutta joku tulospalvelu on tallentanut sitten, tai edelleenkin löytyy, niin Jussi Utriainen voitti 14.29, vei sen 700 €. Viivalla oli kovia ukkoja, niin kuin sanoin. Josef Tanui kakkonen, 14.58, eli 0,5 minuuttia jäi. Simo Vannaski ilmestyi viivalle 15.01. Sai sen 300 vielä, kun Josef Tanui 500. Sitten oli kova Obed Kipkurui 15.06. Francis Kirva, maratonari, 15.10. Konstantin Kutilainen, 15.20. Ja Miika Takala, 15.27. Erik Hassi, kaveri, oli seuraava 15.52. Ja Jaakko Nieminen 16.06 ja Anssi Raittilä 16.20. Tässä oli 10 parasta. Ehkä rahaa lähdin itsekin juoksemaan, mutta 7. sija oli 58 sekuntia Jussille, eli reilusti kuitenkin. Ja Jussi se tosi hyvin kyllä tuo juoksi. Naisissa voittaja oli Saara Pekkarinen 17.09. Hanna Jantunen 17.18 ja Minna Nummela 17.32. Laura Skyttä, Saara Skyttä seuraavat. Tällaiset tuloksetkin löytyy edelleen 2007, 7. päivä 10. Tästä netistä katselin vähän, että mikä se Vuosaaren tietunneli johtaa Vuosaaren sataman liikennevirrat Kehä kolmosen alkuun ja sen kautta Suomen tieverkkoon. Vuosaaren satama oli semmoinen tosiaan uusi, nyt tuossa lehtijutun mukaan, niin on uudelleen jossain määrin remonttiin menossa. Onko sitten se tunneli mahdollisesti jo, mutta tosiaan löytyi tämmöinen, että se avattiin silloin ja tosiaan se 300 juoksija oli ja ihmisiä paljon oli vaan katselemassa sitä, että kun Vuosaaren satama otetaan käyttöön, tunneliliikenne nousee 10 000 autoon vuorokaudessa. Suomen pisimmällä maantietunnelilla on mittaa tosiaan 1,5 kilometriä. Ja tämä oli semmoinen merkittävä asia
siihen aikaan. Mutta tunneli siirtää sataman liikenteen pois kantakaupungista, kun siinä oli joku toinen satama. Olisiko sitten suljettu sitten siinä vaiheessa, en muuten näitä satamien nimiä, mutta Vuosaareen sitten keskitty tämä meriliikenne. Treenipäiväkirjan mukaan olin edellispäivänä ollut siellä häissä ja juossut aamusta ennen häihin menoa, niin 30 perjantaina, aika hyvä määrä myös, aamulla 10, illalla 25. Et siinä on ollut kyllä joku maratontreeni menossa. En kuitenkaan muista maratonille sitten mennyt, tosin kun mä sitten tulin vähän kipeäksi sen jälkeen, niin mahdollisesti sen takia ei tullut. Tässä nyt ei treenipäiväkirjasta tarkemmin lue, että olin jonkun lipunkin ostanut, mutta ei sitten ollut maratonia siinä. Kuvia laitan tähän, mitä löysin, tähän tiputtelee ja näin poispäin, mutta tämmöiset lyhyet turinat Vuosaaren tunnelijuoksusta 2007. Mitä tykkäsit peukkua? Haluatko lisää tämmöisiä? Pistä kommentti, jos olit mukana, niin voit myös kommentoida. Muuten taas videon teko. Morjesta. Ai niin, mulla oli mikki käytössä. Roden mikki. En tiedä, onko äänenlaatu parempi vai huonompi vai ottaako se tuosta GoPro-kamerasta edelleenkin sen äänen. Katsellaan nyt tähän. Tässä kuitenkin sitten jälkikäteen. Ai niin, ja blogiakin kannattaa käydä joskus katsomassa. Jos et ole käynyt, pidän blogia, on sitä pitänyt tosiaan vuodesta 2007 myös. Katoin, niin tämä oli lokakuulla tämä juoksu, niin marraskuulla aloin pitämään. Se oli se on semmoinen, että se blogi 2014, niin avasin uudestaan, menin sosiaalityöntekijän töihin, niin sen vanhan tavallaan lopetin, mutta ja sen takia 2014 vuodesta löytyy nämä uusimmat blogitekstit ja myös tässä YouTuben kanavasivulla on linkki sinne, mutta blogia aloittelin itse asiassa siitä alkaen pitämään ja viikoittain sunnuntaisin nykyään päivitän omat treenit ja laitan sinne videoita, mitä olen tehnyt YouTube-kanavalle ja tosiaan treenit löytyy sieltä, mutta ei mulla muuta. Kissakin sanoi, että nyt voisi jo lopetella, niin täytyy lopetella.